Se on varmaan avoimia paikka. Eli tosiaan Eeva Kauttulalta Eemeli lähtee nyt sitten latomaan meille. Ja tosiaan ei muuta kuin lyppyä valitsemallasi tielle ja saat tämän mikrofonin tästä itsellesi. Eli näin se lähtee. Kiitos. Ihan omaksi vai? Oi, en kuulemma sano. Joo, hei vaan kaikille. Terve. Hienoa. Ja tähän alkuun tämmönen juttu, että nostakaas kädet ylös. Eikö oikeesti kädet ylös? Joo, mä vaan tarkistin, etteikö noilla käy tomaatteja. Mut mä en silti antanut lupaa laskea niitä vielä. No joo, ei tarvii nostaa enää. Joo, mitäs täällä meillä on valomies. En tiedä kuka on, mutta käytte varmaan huomannut, että tuolla on joku tyyppi. Mun oli pakko ihan vaan niin mainita siitä, kun mä käin sitä huomannut. Joo, eli mä oon siis stand-up-koomikko, mut se varmaan kuulostaa nyt jotenkin niin uskomattomalta, mut mä en ihan alun perin halunnut stand-up-koomikoksi, vaan poliitikoksi. Sama asia. Periaatteessa joo. Mut poliitikoksikin mä halusin vaan sen takia, kun toi Pekka Haavisto halusi mut kateudesta vihreäksi. Eikö siis sai mut kateudesta vihreäksi? Hän sanoi periaatteeksi. Annatte sen anteeksi, hyvä. Ja siis Pekka Haavistohan siis on tämä, te tiedätte, niinku semmonen poliitikko. Ei mulla siis ole mitään niitä vastaan. Joo. Mä voisin vielä kertoa itsestäni vähän tähän näin. Jotain, että mä oon sinkku, älkää innostuko. Sä innostuit jo, Harri. Senkin veijari. Numeron saat myöhemmin. No et oikeesti. Joo. Ja mitäs sitten? Mitäs valettelis? Mitäs teillä kuuluu? Hyvä. Joo. Tolleen mulle aina vastataan. Toi on teki niinku tylsä vastaus. Aina kun kysyy, että mitä kuuluu, niin sillä aina usein vastataan, että ihan hyvä. Ei se varmaan ole totta aina kumminkaan. Ja sitten tämäkin, kun lähettää terveisiä, niin kuin Tampilta terveisiä, niin juu lähet takas. Et sitten, joo nyt mä huomaan, että täällä on aika hiljasta. Se yleensä johtuu siitä, kun keskustellaan, niin aina joku sanoo, että jaha, juu, tietysti, jas. Siitähän se yleensä johtuu se hiljaisuus. Sitten keskustelu myöhemmin varmaan tulee olemaan sellaista, että moi, mitä kuuluu? Ihan hyvä. Tampereelta terveisiä, juu, lähet takas. Jaa. Just. Eipä tietysti. Sillähän se menee. Ihme Tampereella näköjään. Joo. Niin, meinasin katsoa tuosta näin. No, jutellaan teidän kanssa vielä, että onko teillä lemmikkejä? Käsi ylös, kenellä on lemmikki. Okei, miestä ei lasketa. Joo, eikä naistakaan. No, mitäs lemmikkejä teillä oli, kenellä oli lemmikki? Kissa. Okei, onko kiva kisu? Onko pehmeä? Onko pörköinen? Onko karvainen? Jaa, nyt arvo kiinnostaa. Ei oikeesti. Onko kenelläkään koira? Koira, joo. Oikeesti. Jos joku eläin pitäisi valita, mikä on ärsyttävä, niin naapurin koira. Eikö se ookin? Sehän on näin. Mäkään en oo saanut kunnon nukuttua, kun se naapurin koira. Se haukkuu joka yö. Pitäis varmaan palauttaa se. Joo. Siis, tämähän on siis mun eka kerta. Joo. Aika monellakin on ollut joskus eka kerta jossain toisessa jutussa, kun tiedetään niin kuin auton ajamisessa. Nyt sit menee niin kuin neitsyys. Se meni nyt ja en ois kyllä koskaan osannut arvata, että se menee näin isolla porukalla. Enkä sitäkään ois arvannut, että se menee. Näin vanhoilla tyypillä. Joo. Niinhän se tietysti
menee. Ja äitikin on paikalla. No, jätkää. No, kunnanjohtaja, terveisiä, missä istut? Nosta käsi ylös, niin näen sinut. Siellä istuu herra. Hauska herra. Terveisiä vaan, että toi... Sä varmaan nyt mietit, että toi... Mitä? Jaha, lähet takas. Niin, sä varmaan ihmettelet, että miksei tän nyt sit on niinku tullut pakolaisia. Niinku ei tän ole tullut pakolaisia. Mulla on 3 teoriaa siitä, että miksei tän tuu turvapaikanhakijoille. Haluatteko kuulla? No mä kerron, jos te kerran oikeasti haluatte kuulla mua. Niin toi, yksi teoria on se, että nehän on turvapaikanhakijoita, että tää ei ole turvallinen paikka. Sitten toinen teoria on se, että Harri on täällä. Sitten kolmas teoria on se, että mä oon täällä. Kiitos. Olen siis Eemeli Aaltonen ja tähän loppuun vielä ihan imitointia. Ei hörnö.